No kato niin. Joo. Kaveri. Vähän täällä tekee. Tää tuli oikein mun kaveri. Ai jumala. Ois tää painu vittu. Painu se. Painuis jo. Ala vetää! Mitä? Jumalauta nainen. Hitto kun on kiusauttaa mun kaverin. Me yritin mennä väliin. Antaa mennä vaan! Saa kuitenkin vaan turpaa. Kattoo minua Oulusta. Parempi valtaa. Hyvä Tinja! Nyt lähde. Palatteli tarvitsen. Pysytkö pystyssä? Otas tukea minusta. Iltaa, saisiko ambulanssi puistoon täällä kaveri pahoinpidellä? Joo, tässä on mun. Ihanaa. Joo, edellä. Vihailtiin sun se toinen. Vieläkin. Niin, sitä on rekkakin vinossa. Joo, mitä kuuluu? Laittaa. Jarmo. Ei tässä. Mitä? Niin ja se asialla jotain. Eihän tänne kuulu. Painu vittuu. Mitä ei? Eihän tänne voi tulla. Miksei? No eihän kuuluu tänne. Niin. Niin. Ainoa nyt. Siis nyt siellä painut täältä kuulee niin. Jee! Tätä minä oon halunnut nähdä. Ei oikeesti, mitä nyt? Nyt loppu! Mitä hittoa työ teette? Mikä vittu sinun vaivaa? Just näin. Tää on minun kaveri! Ei, ihan Mitä te ette oikeesti voi olla noin idiootteja? Mitä? Tietysti se Kalle. Vai se vitu homo. Se lannepaukku, hyi! Älä. No, Se on homo. joo. Mun on rasvaset hiukset, yääk! Mitä se lannepaukku kaupungissa teet? Hommo! Vitu homo! Pelkätte! Vettä kasvotis! Pane sitä! Miksi me mennään? Hommo! Mitä sä täällä teit? Oikeesti! Hommo hei! Missä sun mies on? Niinpä! Se jättää suojella. Me vastaa reikää! Oikeesti! Kalttavaa. Tiedätkö Kalle? On se homo. Se lannepaukku! Se on ällö! Hän on varmaan oikeastaan. Se on homo. Oikein. Mitä se lannepaukku täällä teet? Vitu homo! Pelkätte! Vettä pääs siitä pisteen tuli. Vitu kaiju! Mikä se rittari? Oikeesti! Yääk! Homma itäläs muija! Vitun hommo! Eiks pipari kelpaa? Pekkaa! Siis en tiiä, mutta se oli jotain jätkää siis. Mä olin talhenteen. Oikeesti! Yääk! Jotain rajoa! Mitä? Hei, jos et sä saanut enemmän miestä kuin me kaikki yhteensä. Mitä? Mitä helvettiä? Oliks ne oikein? Pitääks meidän rahat sinne konttiin?
Paljon me tarvitaan? 20. Alkaa. 4. Apua. 4. Minulla on vaan vitonen. Minullakin on vaan 5 euroa jotain senttejä. Onks teillä anneta rahaa? En lainaa. Kyllä rahaa. Sitten on luusareita. Mitäs me nyt keksitään? Me pitäisi about ehkä 15 euroa, jos joku hakkisi. Niin, Sillekin pitää antaa kun. Ei sitä tullut lainaa. Niin on. Se on kesätöissä. Kuka se menee pois? Joo. No niin. Sun puheenkin voi laittaa sille kirjoita kemikaaliit. Joo, se on tuolla taululla se kohta. Mistä nopeeta? Varmaan S:stä. Joo. Kaikks halvin. Jep, ja se on lähinnä. Mennääks? Okay. Näittekö te joku kaveri mun rahaa tosta naulakolta tänään? En oo kattomassa. Okei. No niin, eli lasketaan nyt, että onko meillä tarpeeksi rahaa siihen konttiin. Joo. Se maksaa jotain 20. Plus sit me pitää antaa apuja. Niin ja hommata. 4, 5. Ei minulla ole jotain vähän päälle 5 euroa ja jotain kolikoita. Onks teillä anneta yhtään rahaa? En lainaa. Ei oo rahaa. Mitä me nyt tehdään? Meidän äiti kai lainaa minulle. On me just vähän sai rahaa. Hänellä on rahaa. Hän on kesätöissä. Hänellä on ihan varmasti rahaa. Otetaan vähän. Vaan menee pois nyt teiltä. Katsotaan. Kato sieltä takkiin, niin katsotaan. Joo. Täällä ei oo ainakaan hapsia. Ei täällä on. Noniin, 20. niin nyt mennään. Onko sulla se puhelin tuolla? Lataamassa tuolla joo. Joo, nyt mennään. Juttelee. Älä. Osuuko että kapparesko? Mikäs se on? Välejä. Ne on ne määrätty mennä ihan päin. Ne vaan. Hei, tiedättekö te joku kaveri mun rahat tosta naulakolta äsken? No Laura ja Kirsi siinä oli kans. Okei. Hei,
Me mietittiin, että olisit se voinut täällä ostaa meille kontiessista. Me oltais maksettu... Ei vittu lopeta myöhemmin. Se varma. Sanottiin se. Ei joku nähnyt. Okei. Kirsi ja Lauru, ottakas vähän. Te olette vienyt miljard rahaa tosta naulakasta hänen takia. Se ihmiset oli nähnyt sen. Aha. Se on varma tieto. Palauttakas ne rahat takas Miljalle ja pyytäkää anteeksi. Anteeksi, me vietiin rahaa. Joo, ja sit tää ei oo millään tapaa hyväksyttävää tällä tilalla. Te saatte loppukauden sporttikieltoa, te ette tuu tänne tilalle enää loppukauden. Ja mä ilmoitan teidän vanhemmille tästä asiasta, mä ilmoitan myös Miljan vanhemmille. He saa päättää sitten mitä siitä eteenpäin. Otatko se rikosilmoituksen vai? Okei. Joo. No niin. Joo. Ei kun vaan. Menoks. Näin naurassa.
loukkaava juttu, että sä joudut pyytää Miralta anteeksi. Vitut. Ja mies soitti jo vanhemmille, niin ne tietää kyllä asiasta, että mitä tästä nyt seuraa. Luulet, että on jotakin hetkaa? No kyllä sen pitää vähän. Se on 2 kuukauden porttikielto tänne. Just. Niin. Hieno homma. Nyt voit lähteä. Tästä on pitkä. 3 kuukautta. Joo. Hei, nyt kaikki tänne! Nyt on tärkeä asia. Nyt tänne. Ihan just! Nyt! Missäs Kirsi on? Lähti himaan. Käy vain. Joo, ja sit te varmaan jokainen tiedätte, että toi mitä Jaakim teki, niin se oli väärin. Sille ei saisi tehdä, niin työ kun lähditte sen juttuun mukaan, niin joka ikinen teistä pyytää anteeksi Miralta. Ja tän kerran työ pääsette varoituksella, mutta jos mie kuulee tästä asiasta vielä kerrankin, niin siitä tulee seuraamuksia. Sori. Anteeksi. En tarkoittanut sitä ihan oikeesti. Saatte Kiitti. anteeksi. Huomia huoraa! Hyi saatana! Pelli! Angstipaskaa. Vittu, katsokaa! Oikeesti! Älä tuu tää tuu. No niin, hyvä hekkaa. Morot ei tuu ikään! Eipä hei, sisään. Bye bye! See. Vittu! Vitu angstipaskaa. Me kotiin, Pelle! Hyi saatana! Siis kotiin Mitä? Hyvä! Lopettakaa toi huutelu, tää on idioottia. Erilaiset ihmiset voi olla ystäviä. Onko teillä ärkäppänää? En oo jaksanut Ei. tähän. Paskamista. Tätä ehkä tehdään. Ihan me muistan, kun me tehdään. Oi perkele sitä paskaa. Skuittiin sen jälkeen. Mun sen takia mikin on ajatellut, että me Niin, pitää. eikö se jaksa tehdä? Niin. Hyvä. Mietin, koska nähdäkään. Eikö se ole sun ilasta? Helvetti! Se on se ilasta. 1. 0. Ei. Nolla. No, 14. Me mietittiin, että on se illan. 4. 4. Okei. Soittele. Joo, what? Mitä? Miten niin? Se on meille mitään sanonut. Missä elää kerran? En minä ajatellut, että pitäisi. No, olisiko kannattaa? Joo, ihan niinku Mieti mitä se tekee meidän porukalle. Se on lesbo. Mitä? Niin. Ja Just tuossa 0-0. Niinku pois jo. 4 vuotta. Okay. toi on niinku rikollista. Sakkollinen. Eikö se oo muuta oikeesti? Pitäisikö ilmoittaa? Onks teillä sitä äskenpäivää? Ei me äsken En oo paskan jaksanut. muissua kuulu niin paljon. Mä voin Sen takia mikä on. Joka nollaa mennä Mm. nimettömän. Kaikki just niinku M-kertaa Niin. kauma sinne tän Kuka vastaan. toi? Mietin. Kuka toi? Mä teen. No se on joku... Se 0. Toi on sitä. Mitä? Helvettiä vähän. Se on kuitenkin 4 vuotta
Ja lesboja on. Ei. No, lesbot on nykyään ihan normaalia. Ja sinunkin on 2 vuotta nuorempi poika. Niin, mutta hän on minua paljon pitempi ja käyttäytyy niinku aikuisena. Soittele minulle. Toisaalta. Moi moi. Toisaalta totta. Niin. Ihan normaalia. Ihan mitä vaan. Ois voinut kertoa. Niinku ajatellut se No, olisi meistä ollut kiva tietää, että se on tehty. kun me ajattelin pelkästään reaktio vähän. No, täytyy sanoa, että minä olin vähän järkyttynyt, Shokki. mutta toisaalta. Ai se on niin Se on nykyään, et ei siinä enää mitään. Okei, tonne. Kiitos. Here we are again. This will last forever. The world's gone insane. No one stands in my way. Open up your eyes. Can you see what's out there? Nothing but lost. Nothing but lost. Can you say it for me? Mitä poliisi tekee, kun kiusaamista ilmenee? Ilmeneekö koulussa paljon kiusaamista?
Onko ollut vakavia kiusaamistilanteita? Mitä rangaistuksia kiusaaja voi saada? Oletko saanut omassa työssä selville, mistä kiusaaminen yleensä lähtee? Oletko itse kiusannut tai tullut kiusatuksi? Joutuuko poliisi usein tekemisiin kiusaamisen kanssa kouluissa? Mikä on paras tapa saada kiusaaminen loppumaan? Milloin kannattaa ottaa poliisin yhteyttä kiusaamisen takia? Voiko olla liian myöhäistä kutsua poliisi apuun kiusaamisen takia? Mitä mieltä olet kiusaamisesta? Mitä kiusaaminen aiheuttaa? Miksi kiusataan?